Moi! Täällä on LPS Timantti taas ja tosiaan mä avasin fanipostin. Ja jos te haluatte lähettää mulle fanipostia, mä en kerro mun osoitetta, mutta tuohon numeroon pitää kysyä, jos te haluatte lähettää mulle fanipostia, niin te löydätte mut WhatsAppista, että jos te asennatte mut, niin mun numero on 044 9 661 Niin tommonen numero teidän pitää asentaa, jos te haluatte lähettää fanipostia. Ja sitten teidän pitää sanoa, mä haluan lähettää sulle fanipostia, niin sitten mä kerron mun osoitteen siinä. Niin mulle voi lähettää fanipostia ja faniposti voi sisältää kirjeen, petsejä tai ihan mitä te haluatte lähettää. Teidän ei edes tarvii lähettää fanipostia, mutta mua se ei haittaa, jos te lähetätte pelkään kirjeen, koska niin laittakaa oikeasti. Ja mä laitan vielä tuon puhelinnumeron deseen, niin käykää ihmeessä katso se. Ja menkää WhatsAppiin, jos teillä on WhatsAppia, niin sitten te ette voi lähettää fanipostia, mutta mä en kirjoita alas mun osoitetta, mutta WhatsAppiin tulkaa ja tuohon numeroon. Mä kirjoitan vielä sen deseen, niin sitten mä kirjoitan siellä mun osoitteen, niin te voitte lähettää mulle fanipostia. Ja toivon, että mä saisin fanipostia. Ja mä voin availla niitä fanipostia videolla, jos te niissä vaan saa lukea videolla tai saa näyttää videolla tai jotain. Mutta kuitenkin ettekää tommonen numero WhatsAppissa, jos sitä ei löydy, asentakaa se. Ja pyytäkää teidän vanhempia niin tuohon apuun, koska mä haluan, että te lähetätte mulle faniposti. Mut kiitos, että katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!